kaasin. Jaa. Õhtul võib vaadata tead. Nad tulevad jälle siia sööma, kui me nüüd ei ole. Kyllä tuosta kärsii jo vähän verran. Joo. Erittäin uhaalan. Etuheinikko pysyy hyvin. Siitä voi katella passipakka, mistä on menty, niin... Mä voin tulla pillittämään sinun pois. Kuville suoraan, laskee porukkat. Ei, veta enemmän. Kun ei taida riitä, voi vittu mulla lähtee kuville. Kun ei onnistu, onko niin, ettei niitä voi sieltä, niin koska ei kylvetty. Satana taas. Toissa vuonna ajattelin Lahteen matkustaa. Ottakaa. Ottakaa neljä. Otake. Bam! Double. Oteta. Ja tuplia. Otake. Tuksu paikalla. Ottake. Taas saatana samaa sekaan. Taas sekaan ammut minun. Tupla hieno. Nouda. Mä vedin sitä samaa. Tuli. Tuliko sinne taakse yhtä? Tuli. Montako? Varmaan 203. Tuli tulo sulka. Mä vedin sitä samaa. Mä otin sieltä välistä. Niin mäkin otin. Heti huolimatta sama. Niin. Valmiina. Ottake. Mä oon! Nouda. Hyvä voi. Hieno tuottaa tän. Elä! Hyvä. Ei vielä. Siellä tuli alempaa. Ottakee.
sukemaan! Vielä on yksi. Kaksi. Kolmas putoaa. Nouda! Nouda! Tuo tippuu kans. Saatko sinkiä? Saatko nyt kauas pudota yksi? Joo. Taas lähti koira kauimman hakemaan. Kun sä otti tohon kauas. Tulivat aika läheltä tästä. Niin, joo. Tuli. Mä ajattelin missä. Vielä takaisin. Palaan Miina. Otta kee. Otta kee reunalintu. Oi pahan! I was late.